5. päivä kesäkuuta. Aika lämmin päivä, mikä on tosi hyvä. Tarvitse paleltua. Vähän tämmönen pimeä risteys, tämä risteys, mutta tästä mennään. Joo, suunta on ylöspäin. Ja semmonen huomio vielä, että on tullut mäkärät nytten. Niitä on nytten tullut. Pörräsivät tuossa, kun istuin mopon päällä. Muutama sääskikin siinä lenteli. Mutta nyt se on vissiin, kun täyslehti alkaa olemaan puussa, niin nyt se on niitten aika sitten lentää täällä. Tuore ruoho haisee, kun oli leikattu. Tai tuoksuu. Vähän tästä eri kautta ajellaan. Katsotaan mitä täällä näkyy. No, nopeasti tullut kyllä lehtipuu. Viikko aikaa oli vielä pikkunen lehti ja nyt on ihan täyslehtipuussa. Ihana jo. Sä vihertää. Vihreäthän on aina, mutta enempi tuollaiset normivihreät kuin vaaleanvihreät. Katsomassa missä kunnossa on se Kilpisjärven tie. Kyllähän siellä tietenkin ajamaan pystyy. Kuoppia väistelee. Että vähän tommoselta synkähköltä kyllä tuo taivas, mutta ei se haittaa. Jos kastuu, niin kastuu. Ei pitäisi sattaa. Aamulla tai päivällä vielä kattelin noita säätietoja, niin tänään ei pitäisi sattaa kyllä. Eipä niihin ole kauheasti luottamista. Oi ei, täällä on Tuomi kukassa. Kattokaapa. Noita kun sais kotia noita tuomenoksia. Olisi kuule hyvä tuoksu. Täällä kyllä on niin paljon tuomia. Kohta käännymä. Porokki varmaan maanteillä, kun on ilmestynyt nuo mäkärät. Ei nämä mäkärät mikään haittaa, mutta paarmathan niitä haittaa enemmänkin. Testaan tätä uutta mikrofonipaikkaa. Meille vähän laittelin sitä toiseen paikkaan kiinni. Olisiko se sitten parempi? Vähän karstoja täytyy ottaa pois. Siellä oli poro. Mietin tuolta tuulen huminaa, että kuinka se kuuluu nyt, että kuuluuko se huonommin vai paremmin tuolta tuulen humina tuossa. Kypärän sisällä en tiedä. Mä näin
sitten vasta kun me editoitte näitä kuvia, niin videoita. Sitten vasta näin. Täällä on Utkujärvi. Aika kova tuuli. Tuuli tuossa pihassakin aika kovasti. Tälle päivälle se on luvannut kyllä koko jossakin haisee savu tai tuoksuu savu. On hyvin monessa. Onpa kivaa, kun ei palellu. Viimeksi oli kyllä sormet niin paleltuneet tuosta oikeasta käistä. Ihan valkoisena. Vaikka ei se silleen kylmä ollut se ilma, mutta en tiedä mikä se oli taas valkoiseksi. Kyllä nätti kyllä tämä ylihuomio. Kautta jos ajaa, niin sen näkee kyllä paremmin tuon kylään. Ja näkee sen tästä 21:stäkin. Sepä linkkaa. Mikä siellä linkkaat, hä? Mene metään, mene. Mene metään. On kanssamatkustajia. Kahdella pyörällä liikkeellä. Hyvä päivä. Joku 24 astetta on lämmintä, 23. Tosi kiva päivä. Käydä päivälenkki siellä ajelemassa. Lenkki. Perjantai. Kuulekko ei saa ääntä. Oikeasti pysty puhumaan tuolta. Ihan ala. Kätkäsuvannossa. Tässä nyt ei ole muutama savu tässä kylässä. On pienet kilvet niissä moottoripyörissä. Kato siellä. Näyttääkö ne vain pienet? Nordkap-himmelijöitä. Tässä on grilla. Tässä kannattaa käydä syömässä Sonkamotkassa, jos täällä on hyvät ruoat. Tuonne noin mennään. Minä vissiin vähän miettii, että kääntyvätkö he syömään sinne vai ei, mutta sitten tässä oikealla puolella on kohta Sannan putiikki, niin sielläkin kannattaa käydä. Siellä on halpa kahvi. Sannaa kannattaa käydä jututtamassa, jos on siinä tästä ohi kulkemassa.
aika mutkas. Tässä on Sannan butiikki. Kyllä suomalaiset kilvet ei ole sama poissa. Ja kauempaa lähteneet käydä Suomen Lapissa. Se on Palojoensuussa. Siinä on majoitusta, jos haluaa yöpyä välillä. Ja nämä kääntyy tänne autokeisnoon päin. Eikö minä ne käänty? Niillä on täällä. No niin. Tuosta pääsee Hettaan. Kilpisjärvelle. Tompan mukaan 145 kilsa. 80 rajoitus. Täällä on tiettyä Palojoensuu Kuttanen välillä. Ne tekee täällä uutta tietä. 928 pitäisi olla valmis. Täällä on tämä tie mennyt niin huonoon kuntoon. Tässä aikoin alennettu noita nopeuksiakin. Mutta hyvä, että uusivat tie tai rakentavat uudestaan tie. Täällä on jo kaajettu vähän puita, että tuohon se vissiin tulee. Tämähän on ollut ongelmakohta täällä. Niin huonossa kunnossa ja kallistukset vääriin suuntiin, että ja tien pohja pettänyt. Täällä on nuo isommat autot suistuilee tieltä pois. Jospa tuo ottaa sitten helpottaa tilannetta, tuo saavat valmiiksi tämän tien. Nytkin tuolla Kilpisjärven päässä, niin siellä on pikkupätkä uusittu, niin se eikä on nyt taas jouduttu laittamaan 60 rajoitus, kun se on niin huonossa kunnossa se uusi pätkäkin on. Tien rakenne pohja pettänyt, niin kurvit on kallistuneet väärään suuntaan. Ja se aiheuttaa sitten ongelmia isommille autoille. Ja tietenkin kun tie on kapea ja mutkainen ja mäkinen, niin se ainakaan paranna tilannetta. Talvisaikaan varsin, niin täällä on, voisi sanoa, että päivittäin on tieltä suistumisia. Tästä se lähtee, se vissiin se uusi tie tulee tähän. Rakentavat sitä ensin ennen kuin
laittavat tämän tien kiinni. Aukihan tämä on tietenkin piettävä tämä tie. Tämän tien varrella on muuta asuntoja ja taloja. Ei tämä käytössä jää, mutta ei varmaan sitten hoideta kunnolla aika paikkailla. Miten ne on sen suunnitelleet? Kuttasessa ollaan nytten. Niin, tuossa tuli mieleen, kun tuosta puhuin tuossa tien kunnosta, että tässähän ei kiertoteitä ole. Ei ole Ruotsin puolellakaan niin likellä tietä, että tästä pystyisi. Onko siellä ollenkaan Ruotsin? Ei ole. Tai kattokaapa karttaa, näkyykö Ruotsin puolella tietä tässä käsivarren kohdalla. Minusta siellä ei ole. Täällä pajataan hiljaa. Niin siinä sitten kun joku tuommoinen onnettomuus sattuu, niin eihän ne pysty sitä. Se joutuu aina sulkemaan. Sehän on kiinni niin kauan kuin se auki saa. Se on hankala, kun täälläkin niin välimatkat on pitkät, kulkevat niin työmatkoja. Niin sitten kun menee tie kiinni, niin sitähän et pääse töihin tai töistä kotiin. Että se on semmoista. Talvipakkasella saa olla kyllä varavaatteet ja ruuat ja juomat matkassa, kun ei tiedä ikinä, että kuinka kauan joutuu ottamaan. Niiskaukset ja huokailut ja kaikki. Mikrofonista en tiedä miten tuo toimii tuossa kohtaa, mihin me sen siirsin nyt tuo mikrofoni. Siinä näkee. Täällä jännä kuusi kasvu. Mäntykin harvassa. Aivan kova sivutuuli. Soinnee ihan kemollansa. Vasemmalta tuulee niin kovaa, tuossa on iso jänkkä, niin sieltä se puhaltaa. Oho, vanha sorsa. Onhan jatumissa. P-paikkoja liioin ole. Tuossa oli yksi P-paikka, mihin sopii parkkiin. Harvassa on nuo linja-autopysäkitkin. Mennään synkän näköiseksi taivas. Karessuvanto. Pitääkö pysähtyä? Joo.
tässä nyt 2 vai 3 B-paikkaa ollut tässä välillä. Saankilisan matkalla. Siinä on leirintaloja, mökkejä. Siellä on vanhoja autoja. Tästä pääsee tuonne Ruotsin puolelle. Oi, mikä kuoppa siinä oli. Ei tästä, mutta tuosta mihin tuo auto kääntyy, niin sieltä. Siinä on iso kenttä. Täällä on kauppa ja kahvila. Markkina. Kauhea tuuli täällä. Aukeita paikkoja sen verran paljon, että täällä tuuleekin sitten. Täksi päiväksi kyllä lupasi kovaa tuulta. Siellä oli se Suomen pohjoisin juna. Näkyykään se videossa? Tuulee, kattokaapa koko koivutaivaan. Pyrkii kyllä kovasti. Se haittaa. Tuulessa on mukavaa ajaa. Hätäs en oo. Maunu. Kova tuuli. Piti Jatunin kohdalle pysähtyä ja laittaa vaihtamaan akku. Vähän vaihtoin hanskoja, kun vissiin tuossa ei meinaa tulla tuolta. Tässä on se Järämän linnoitusalo. Tässä kannattaa käydä kyllä katsomassa, jos on liikkeellä. Joko sä oot valmis? Ei tullut ketään. Meinaa vissiin saet tulla. Piti laittaa
koreteksit päällä. Hanskat. Peittää tuo tankkilaukku. Katsomaan tuleeko se tänne asti se sai. Saattaa se tietenkin tulla. Ottanut kyllä muita saekappeita matkaan, että kyllä tämän matkan pärjää. Sattaakin. Saa kotona kuivatella kamppeet sitten. Vähän niinku sattaa. Katsotaanko mennyt ihan harmaaksi tuolta. Eikä ole kyllä saajannusteisiin luottamista täällä. Tietenkään niin tarkasti pysty ennustamaan. Tästä on 90 kilsaa vielä Kilpisjärvellä. Saatko sataa sitten? Ja näettekö te mitään tuosta? Mörky tietenkin olisi veen-pisaroitten vallassa. Se on kun Norjan lähestyy, niin se vettä sattaa. Lähestulkoon joka kerta. Kyllä niin tuoksuu raitissaan. Tosi hyvä. Siis vielä tuntureilla hiihtelee, kun on lunta vielä siellä. Näettekö, että ainakin pilkkivää, ei pilkkivää, mutta pulkkamäkää laskemaan hiihtämään. Kilpisjärvellä järjestetty juhannuksena hiihtokilpailujakin. En tiedä, onko tänään juhannuksen. Tai mitä hiihtotapahtuu. Onko ne kilpailut vai hiihtotapahtuu? Kevät on ollut sen verran ja kesäaikaisessa. Onko lunta? Loppuko se sai? Muutaman tipaan se heitti tuossa. Näytti kyllä niin synkältä ja kai se nyt sitten loppui pikkuhiljaa. Pätikkä. Tennareilla tai pärjätä tuolla. Käyn vähän kävelemässä. Ja näkyy, onko se niin vesipisaroita täynnä tuo komeron niissä? Näettekö? Sato vähän aikaa pienempiä pisaraa, mikä ei edes irtoa tuosta visiiristä. Isommat pisarat irtoaa, pienet ei. Tuuli kuivattaa.
suoraan olekaan. Mäkiväli on vähän semmonen tylsähköväli, kun tässä on aika pitkiä suoria. Mitä me laskin viimeksi, kun käytiin, niin se 4-5 kilsaa. Oliko peräti enempi, en muista enää. Näkyy suoran päästä päähän. Ropinpirtti on kohta tuossa vasemmalla. Siinä on joskus tullut käytyä MKKV:n kanssa siellä. Kahvila. Jos ette tiedätte mikä MKKV on, niin se on motoristit koulukiusaamista vastaan. Kannattaa käydä googlettamassa. Siellä paistaa aurinko. Salmo. Taas kutittaa nokkaa. Tämä on hauskaa ajaa tuulella. Ainakin kesäisin. Talvisin tämä saattaa olla totuiskulut tietää, että siellä on lunta. Kova tuuli. Ne aallokki rypyile. Tässä on Ropinpirtti. Tuolla ei ole auki vielä. Kun täällä loppupäässä on kauhean muutama mutkakin. Kuoppaa ja ponkkaa. Kilsaa ennen Kilpisjärveä. Oi, siellä on Joutsen. Kilpisjärveä niin on Muotkatakka, eli Suomen teitten korkein kohta. Taijama käydä siinä vasta sitten tullessa pysähtyä, jos ei ole ihan hirveä vesisade. Täällä on poro. Se ei kyllä välitä, se on totta. Kilpisjärvellä no porot on semmoisia, asuvat tuossa kyläpinnassa ja kylällä. Saateli. Kauheita pomppoja muttua. Rekka-autoillekin aika kovia nämä mäet täällä, mitkä nousee, kun ei nämä mikään kauhean loivia mäkiä ole. Täälläkin vähän hankala päästä näistä ohi näistä hommista. Tässä olisi kyllä suoraan pätkä. Pitäisikö mennä ohi? Ei me lähdetä. He ovat niin keskellä tietä, että ei oikein.
Tässä päästään ohitte kyllä. Saarikoski. Erotusaija. Sivusta tulisko. Tämä on Puosujärvi. Ja siis vesi molemmin puolin. Sieltä tuli joku aika lujaa minun ulkopäällä. Kypärän kautta ulkopäällä. Täys lumimaassa tuolla tuntureilla. Tuolla. Täällä ei niinkään, mutta tuolla. Ei jää näkyä kameran sen verran kaukana. Alkaisi kyllä olla jo kova nälkäkin. Teleekö teillä ihmiset silloin hukkia? Tässä on kyllä ainakin suoralla pituutta. Muutama kilometri. Koko ajan nousee vaan. Jäikö se alle? Ei. Herra jestas, kun säikä. Kirppalensi suoraan tuosta rosvan renkkaaneista. Vähän uhkarohkea välillä nuo linnutkin. Ei jättänyt kyllä jaha. Sieltä norjalaiset on kovia hurjastelemaan. Just tämmöisissä paikoissa ne menee ohikko. Ei ne oikein välitä, vaikka olisi keltaista viivaa mäkeä tai mutkaa. Tai valkoista nykyistä. Kympin rajoitus ja mikä jama.
pikkusen reilua 80. Tuosta kun kiikahuttas tuon mäen päälle, niin se on aika hyvää kuntoa. Samaten alaspäin. Ees takaisin. Kellä kunto kestää, sen tiedä. Ei mulla ainakaan. Mä lähestyn ihan muotkatakkaa. Pikkuhiljaa. Joo, tässä on muotkatakka. Suomen maanteittien korkein kohta. Täällä nyt ihan hirveästi ole tuota porukkaa täälläkin. Siellä on joku uljas kotkaliitä. 10 kilsaa on tästä vielä Kilpisjärvelle matkaa. Lasketellaan vähän alaspäin. Tässä saa aina toivoa, että ei olisi sitä urheilullista ajotappaa vastaan tulijoilla, kun tässä on aika pimeä tämä mutka, kun tässä kasvaa sitä mäkeä tuossa oikealla puolella. Siellä näkyy saana. Näettekö? Tuolla eessä. Sielläkin pikkusen vielä lumia. Tirppari pyttelee siinä. On mukava tässä näitä mäkiä tässä tiessä. Tästäkin kyllä tulee niin pitkä video varmaan, että pitää vähän katsoa, että kuinka monhennussaan tämän laittaa. Kilpisjärvi ja saana ja takana on Norjan tuntureita. Tässä on tämmönen kauhea hyppyri. Oi jee. Se on vähän siitä noussut ylös. Törhöttää kovaa tuommoiseen hyppyriin, niin sehän lähtee maata kiertämään. Siellä on vielä Kilpisjärvessä vähän jäitä. Sen verran vielä, että pilkkiään kestää. Kattokaapa, näettekö te? No ainakin, ei ole vielä kaikki jäät lähteneet. Ja huonosti näkyy tuon puskan läpi, mutta on ainakin siellä jäitä. Tankkautamme ja alamme syömään. Sinne sopii syömään. Kauhea nälkä.
ilma viileni kyllä huomattavasti. Meillä oli niin lämmin kuin lähimä ja täällä ei varmaan ole joku 6-17. Jossakin on tulet, kun haisee savu. Ja saunalla ei enää ole kyllä paljon lumia. Tää. Niin onkin tommonen pikkunen, voi ei. Hän on vähän reisussa. Voi ei. Käypä tankkaamassa. Mikä täällä tehdään? Täällähän paikataan asfalttia. Mä ajan tähän toiselle puolelle, aja siihen tälle puolelle. Oliko tämä hyvä valinta? Tämä on kyllä niin koppurainen tämä. Hui saateri. Koppurainen tämä tässä kyllä, että onpa vappuille. Paljon mä tankkaamaan ja lähdemme sitten tonne yläkertaan syömään. Mahdoton tuuli täällä.